Kuitenkin viedään jälleen laskintapallo ja nyt tulee Vili Liponen ja hän tarjoaa Jonasson ja pallo maali alivoimalla. Ja nyt käy toriseva kuumana, että maali ei ollut paikallaan. Katsotaan mitä tästä seuraa, mutta maalia siellä maalin takana ollut tuomari Sjögren näyttää. Siinähän maali oli vähän liikkuneena, mutta siltä näyttää vahvasti, että Niko Jonasson alivoimalla vie KRP:n jälleen kahden maalin johtoon. Katsotaan nyt mitä tässä sitten vielä siellä spekuloina. Tässä nähdään, miten tuo lähtee tuo vastaan. Isku siellä on Liponen. Liponen pistää Jonassonin. Jonasson laukoo ohi Liponen ja Liponen syöttää Jonassonille. Ja kyllähän se sieltä, katsotaanpas vielä, jos se menee noitten lattiassa olevien merkkien välistä sisään, niin sitten se on hyväksytty maali.